Tyhmät komentaa ja kaverit vieressä katun oksentaa. Yksi moka ja kaikkia rangaistaan, siitä kai fasismiksi kutsutaan. Siinä tarvii järkeä eikä terävää nuppia, kun suomalainen tekee vihollisesta ketsuppia. Humon ei mene armeijaan, mutta minä menen sieltä naisen saa. tule armeijaan, me teemme susta miehen. Älyllinen puoli taitaa jäädä puolitiehen. Yksi suomalaisen vie vaikka läpi kiven harmaan. Ainakin tykistössä aivan varmaan. Yksi suomalainen vasta 10 ryssää. Ei taida riittää, johonkin se tyssää. Kotiuskonto ja isänmaa, Kotiuskonto ja isänmaa. siinä 3 asiaa. Siinä 3 asiaa. Joiden nimissä ihmiset tappaa saa. Nimissä ihmiset tappaa saa. Paskani sinue jauhaa. Paskani sinulle jauhaa. Isompi voi aina nappulaa painaa, ja silloin meistä jokainen on mutantti tavaina. Siitä huolimatta täällä tarvii armeijaa, ja meistä jokainen sen maksaa saa. Mutta verrathan on täällä jo muutenkin kevyet. Tyhmä olet, jos sitä tajua et. Seurasi sisääsi armeijaan, sehän parantaa tuhansien sulojen maan. Kannattaako puolustaa sellaista maata, joka ei sano mihinkään juuta eikä jata? Eduskunnassa on liian monta kusipäätä, josta kukaan ei mitään uutta päätä. Jos puolesta tällaisen isän maan olet valmis tappamaan, sitä vaan, mutta päätän räppini sanan harkittuun. Muinen armeija